Tökkiikö työmarkkinatorin käyttö ja oikeat ominaisuudet sekä toiminnallisuudet ei oikein tahdo löytyä? Ei mitään hätää, koska tässä lähetyksessä apu on lähellä. Me tutustutaan työmarkkinatorin käyttöön. Mukana meillä päivän lähetyksen aiheesta on keskustelemassa sitten Kuopion työllisyyspalveluiden työllisyyspalvelukoordinaattori Nelli Eloranta. Lämpimästi tervetuloa mukaan lähetykseen. Kiitos kutsusta. Tänään on tarkoitus sitten keskustella työmarkkinatorin käytöstä. Työmarkkinatorihan tietysti löytyy osoitteesta työmarkkinatorin.fi, mutta miten palveluun kirjaudutaan? Palveluun kirjaudutaan vahvasti tunnistautumalla. Siihen voi käyttää omia pankkitunnuksia tai mobiilivarmennetta, jos semmoinen löytyy. Katsojille vielä muistutuksena, että tämä lähetys on ennakkoon nauhoitettu, mutta se ei tarkoita sitä, että meidän vuorovaikutteinen chatti ei olisi teillä käytössä. Eli lähettäkää koko lähetyksen ajan kysymyksiä. Chatissa on sitten vastailemassa todennäköisesti Nelli teidän esittämiin kysymyksiin. No, miten Nelli nyt sitten palvelussa ilmoittaudutaan työttömäksi työnhakijaksi? Palvelun toki kirjaudutaan ensin tunnistautumalla, niin kuin äsken käytiin läpi, ja täällä on ilmoittautumislomake, joka ohjaa vahvasti sitä täyttöä. Eli tarkasti kaikki kohdat, kun täyttää, niin varmasti onnistuu oikein mainiosti. Katsotaanko, että mitenkä itse asia sitten tapahtuu? Kyllä. Me ollaan nyt tämmöisessä koulutusympäristössä, missä ei ole todellisia asiakkaita tai ihmisiä, vaan tällaisia testiasiakkaita, niin täältä voidaan tätä hyvinkin katsoa. Täällä on tosiaan ohjeita alkuun, että mitä täällä kannattaa, niin kuin mihinkä kannattaa kiinnittää huomiota ja miten tätä täytetään. Ja täällä on tosiaan tämmöinen pitkähkö lomake, mihinkä sitten osa tiedoista tulee suoraan tuolta niin kuin väestörekisterijärjestelmästä ja suuri osa tiedoista sitten täytetään tänne itse. Mutta täällä on hyvin ohjeistettu, mitä missäkin kohdassa täytetään, ja jonkin verran aikaa tähän kannattaa kyllä aina varata, että tämä ei ihan muutamassa minuutissa välttämättä onnistu, vaan sitten varaa reilusti aikaa ja rauhassa täyttää. Minä olen tässä nyt valmiiksi tätä jo vähän täyttänyt, niin katsotaan vähän näitä kysymyksiä vaan tässä nopeasti läpi, mutta täällä kysytään siis niin kuin ammattia, nykyistä ammattia ja sitten niitä aikaisempia työ- ja koulutushistoriatietoja ja niissä sitten tarkasti muistaa merkata kaikki tiedot, että sitten helpottaa meidän työtä täällä, kun ne tiedot on ajan tasalla ja pystytään sitten oikealla tavalla palvelemaan asiakasta. Tuossa äsken, että sinne täyttämiseen kannattaa varata pieni hetki, koska siinä saattaa kestää, mutta kyllä. Jos nyt tuntuu asiakkaasta siltä, että ei jaksakaan kaikkia täyttää kerralla, niin voiko sen tallentaa väliaikaisesti ja jatkaa sitten myöhemmin? Kyllä. Tiedot tallentuu tänne, että tätä voi sitten missä vaan vaiheessa jatkaa. No, miten sitten työnhakijaksi ilmoittautuminen ja työmarkkinatorista löytyvä oma työpolku eroaa toisistaan? Joo, se on hyvä kysymys, koska välillä ne sekoittuu asiakkailla ja asiointipalvelu on siis se, missä asioidaan niin kuin meidän viranomaisten kanssa, eli siellä tapahtuu työnhakijaksi ilmoittautuminen ja kaikki se asiointi meidän kanssa. Oma työpolku on sitten tämmöinen niin kuin vapaampi, se on enemmän sitten sinne työnantajien puoleen, eli työnhakijat voi tehdä sinne omaan semmoisen työnhakuprofiilin, anonyymin profiilin, jota sitten työnantajat pääsee, kun ovat itse tänne tunnistautuneet, niin katselemaan niitä työhakuprofiileja ja sitten tarpeen mukaan ottamaan yhteyttä sitten järjestelmän kautta. Onko oma työpolku pakollinen osa vai vahvasti mitä me suositellaan asiakkaille? Se on vapaaehtoinen osio. Ei, työnhakijaksi ilmoittautuminen ei vaadi sitä, mutta toki suositellaan vahvasti, että sitä kautta on mahdollista löytää sitten tämmöisiä niin kuin piilotyöpaikkoja, joita työnantaja ei välttämättä halua julkiseen hakuun laittaa, niin voi ensin katsoa niistä profiileista sopivia hakijoita. Mihin sinä nyt sitten neuvosit erityisesti siinä alun aikana käyttämään aikaa?
No työnhakijaksi ilmoittautuminen lomake on tärkeä, niin kuin sanoin, niin sen avulla pystytään sitten niin kuin miettimään sopivia palveluita sitten kohdennetummin ja tarjoamaan sopivampia työpaikkoja sitten meidän työnhakija-asiakkaille. Siellä on myöskin oma palvelutarveosio. Mitä siihen Kyllä. kannattaisi kirjoittaa? No me voidaan katsoa sitä palvelutarvearviota täällä ilmoittautumislomakkeella. Se löytyy täältä omalta otsikoltaan ja tämä on siis meidän nyt työnhakija-asiakkaan oma arvio siitä, että missä mennään tällä hetkellä ja minkälaista palvelua hän itse toivoo, että hän saisi ja onko niin kuin koulutus ajan tasalla, onko siinä jotakin kehitettävää. Ja tämän mukaan me sitten just pystytään hyvin niitä palveluja tarjoamaan, että aina ei välttämättä se työ ole niin kuin se, mikä seuraava askel on, vaan se voi olla koulutus tai sitten jotakin muutakin. Niin myös tähän toki kannattaa ajatuksella käyttää aikaa ja se todellinen tilanne sitten avata tähän. Olisiko sinulla ammattilaisen vinkkejä, että mitkä asiat veisi sitä asiakkaan tilannetta kaikista nopeiten sitten eteenpäin, jos sinne jotain kirjoittaa omaan palvelutarvearvioon? No täällä kysytään, että sitä tavoitetta esimerkiksi, että mikä se oma tavoite on, onko se ensisijaisesti työllistyminen vai koulutus vai sitten esimerkiksi kuntoutuminen takaisin työelämään, niin sen mukaisesti voidaan hyvinkin nopeasti sitten ohjata oikean palvelun piiriin asiakasta jo heti siinä työnhakijaksi ilmoittautumisvaiheessa. Mitenkä sitten dokumenttien laita, työtodistukset, koulutodistukset, lääkärin todistukset, missä vaiheessa niitä kysellään tai tarvitseeko niitä automaattisesti meille lähettää Työmarkkinatorin kautta? No me ollaan otettu käyttöön tämmöinen luottamusloikaksi kutsuttu asia, eli automaattisesti ei kysellä enää työtodistuksia tai koulutustodistuksia, vaan tarpeen mukaisesti. Eli niitä ei suoraan tänne järjestelmään ei ole tarpeellista laittaa tässä ilmoittautumisvaiheessa, vaan sitten me erikseen niitä pyydetään, jos tarvitaan. Eli esimerkiksi jos lääkärin todistus tarvitaan sitten vaikka työkyvyn arvioimiseksi, niin sitä pyydetään sitten aina erikseen. Kyllä, juurikin näin. Yes. Mitä tapahtuu sitten sen jälkeen, kun hakija on tämän tehnyt ja ilmoittautunut työnhakijaksi? No tässä on tärkeää muistaa, että muistaa lähettää tämän lomakkeen. Että siinä on muutamia kertoja ehkä sattunut vahinkoja. Mutta sitten kun lomake on lähetetty, niin hakija jää odottamaan meidän yhteydenottoa. Meiltä päin ollaan yleensä puhelimitse yhteydessä. Sitten heti tässä noin viikon sisällä suurin piirtein niin ollaan yhteydessä sitten täältä. Kannattaako hakija hätääntyä, jos vielä viikossa ei sitten yhteydenottoa tulekaan? Ei kannata hätääntyä. Joskus on pidempi jonotilanne. Meiltä päin olemme sitten yhteydessä. Toki jos asia on kiireellinen, niin täällä on erilaisia yhteydenottotapoja sitten, miten voi kiireellisissä asioissa edetä. Mitä siinä meidän yhteydenotossa sitten tapahtuu, kun hakijaan se ensimmäinen yhteydenotto meidän puolelta tulee? Siinä käydään läpi se alkutilanne tämän ilmoittautumislomakkeen pohjalta. Eli meidän työntekijät käy läpi sen ilmoittautumislomakkeen ennen sitä puhelua ja pystyvät sitten sen mukaisesti suunnittelemaan sitä jatkoa ja tekemään työllistymissuunnitelmaa. Jokaisella asiakkaalla on myöskin työllistymissuunnitelma. Mitä hyvässä työllistymissuunnitelmassa tulisi sitten olla? Työllistymissuunnitelma tehdään aina yhdessä asiakkaan kanssa ja se on asiakkaan oma suunnitelma ennen kaikkea. Ja hyvässä suunnitelmassa on kerrottu asiakkaan niin kuin vahvuuksia, työhistoriataustaa, koulutustaustaa, minkä alan töitä hakee. Ja sitten siinä on se jatkosuunnitelma. Useimmilla se toki on se työn hakeminen ja siihen liittyvät ne työnhakuvelvollisuudet, mutta osalla se voi olla jotain muuta. Se voi olla koulutukseen liittyvää selvittelyä, voi olla erilaisia kuntoutuksellisia toimenpiteitä, mutta suunnitelmaan tehdään hyvin asiakaskohtaisesti ja semmoinen yksilöllinen suunnitelma jokaiselle. Jos työllistymissuunnitelma tehdään asiakkaan kanssa, niin tarvitseeko asiakkaan sitä kuitata enää millään tavalla? Suunnitelma aina kuitataan tai allekirjoitetaan. Siinä on monia tapoja. Yleisin tapa on se, että asiakas allekirjoittaa sen sähköisesti täällä asiointipalvelussa. Ja me voidaan sitä kohtaa katsoa myöskin nyt täältä. Suunnitelma löytyy täältä suunnitelmaotsikon alta kaikista helpoiten. Ja täällä on nyt kerrottu, että olet saanut hyväksyttäväksi uuden suunnitelman ja täältä asiakas pääsee sitten sitä suunnitelmaa lukemaan. Eli sen tekstin, mitä sinne on kirjoitettu ja sitten nämä sovitut tehtävät.
Ja kun asiakas on tänne vahvasti tunnistautunut, niin se toimii tämmöisenä sähköisenä allekirjoituksena sitten, että sitten täältä painetaan, että olen hyväksynyt suunnitelman ja silloin se suunnitelma on sitten voimassa. Tarvittaessa suunnitelma voi toki allekirjoittaa myös niin kuin esimerkiksi paikan päällä, jos on aikavaraus täällä paikan päällä, mutta ehdottomasti yleisin tapa on tämmöinen sähköinen allekirjoitus. Asiakas on kuitannut sen työllistymissuunnitelman. Liittyykö sitten suunnitelman siihen etenemiseen joitain steppejä, mistä hakija olisi hyvä olla tietoinen? Kyllä, suunnitelmaan kirjataan aina sellaiset sovitut tehtävät, mitkä siinä yhteisessä keskustelussa sovitaan. Ja hakijan pitää ilmoittaa sitten niiden sovittujen tehtävien toteutumisesta, sitten kun hän on niitä toteuttanut. Ja voidaan katsoa tässä käytännössä, miten suunnitelman toteutuman ilmoittaminen etenee. Eli suunnitelma löytyy täältä asioinnista tämän suunnitelma-otsikon alta. Ja nyt täällä on työnhakuvelvollisuudet, niin täällä on tämmöinen ilmoita-painike. Eli aina siihen määräpäivään mennessä täytyy sitten se ilmoittaminen tehdä. Sen jälkeen tämä järjestelmä anna sitä enää tehdä ja sitten on syytä olla meihin yhteydessä siinä vaiheessa. Mutta tämä on hyvin helppo tänne sitten ilmoittaa, että mitä on hakenut ja lähettää meille ilmoituksen sitten siitä. Kerralla voi tehdä yhden ilmoituksen työnhakuvelvollisuudesta tai sitten useamman, niin tarvittaessa ne kaikki kerralla. Mitä tapahtuu, jos tämän vaikka unohtaa nyt sitten hakija tehdä? Meillä on semmoinen automatiikka täällä järjestelmässä sitten, mikä joko suoraan lähettää selvityspyynnön asiakkaalle tai sitten hoksauttaa meitä työntekijöitä sitten tämän perään kyselemään, niin sitten vältytään semmoisilta niin kuin turhilta selvityksiltä, kun tämä muistaa tehdä. Siellä työllistymissuunnitelmassa saattaa olla sitten erilaisia hakuvelvoitteita ja me tehdään myöskin ilmeisesti työtarjouksia, niin mistä ne löytää? Joo, katsotaanpa sitäkin täältä asioinnin puolelta. Työtarjoukset löytyy tämmöisestä huomioitavaa osiosta. Täällä voi olla muitakin. Nyt katsotaan tuolta tehtävistä ja tapahtumista se. Tässä lukee selkeästi työtarjous, se löytyy täältä ja tästä klikkaamalla pääsee lukemaan sen paikan ilmoituksen, tarkemmat tiedot. Ja sitten täällä on kerrottu, että mihinkä mennessä täytyy paikkaa hakea. Eli paikkaa toki työtarjottua paikkaa täytyy hakea ja olla työnantajaa yhteydessä sitten määritellyllä siinä työhakemuksessa määritellyllä tavalla. Ja sitten meille ilmoittaa, että onko hakenut sitä työpaikkaa vai ei ole hakenut. Ja myös sen, jos siinä vaiheessa tietää jo sen haun lopputuloksen, että onko tullut valituksi vai ei ole tullut valituksi, niin sen voi ilmoittaa siinä samassa. Jos sitten näihin työtarjouksiin ei reagoida, niin sehän saattaa tarkoittaa sitten selvityspyyntöä. Mitenkä selvityspyyntöön kannattaa reagoida? Selvityspyynnöstä lähetetään aina asiakkaalle kirje, joko paperipostina tai tämmöisenä suomi.fi-viestinä, ja selvityspyyntö löytyy aina täältä asiointipalvelusta. Ja asiointipalvelussa siihen kannattaa vastata sähköisesti, jolloin se nopeiten sitten menee sinne käsittelyjonoon. Ja se löytyy myös täältä asioinnin puolelta. Ja samalla tavalla ne on täällä huomioitavaa osiossa sitten. Ja selvityspyyntöön annetaan oma vastine, vapaamuotoinen vastine siitä, että miksi ei ole hakenut sitä, tai jos on käynyt niin, että on unohtanut sen meille ilmoittaa, että onkin hakenut, niin sitten kertoo sen asian, että olen oikeasti hakenut tätä työpaikkaa. Mistä sitten ne omat aikavaraukset tai tapaamiset asiakas voi löytää? No niistä tapaamisista tulee aina myös se kirje, joko paperikirje tai suomi.fi-kirje, ja sitten tapaamiset löytyy myös täältä asioinnista. Ne löytyy täältä etusivulta, asioinnin etusivulta, voidaan sitä katsoa, niin täällä on oma kohtansa tapaamisille. Siinä on kerrottu milloin se on, mihinkä kelloaikaa ja sitten osoite, missä se on. Jos asiakas nyt sitten haluaa ottaa meihin yhteyttä vaikka ennen omaa tapaamistaan, niin mitenkä meihin saa yhteyttä? Helpoiten meihin saa yhteyttä täältä asioinnin yhteydenottopyynnön jättämällä. Yhteydenottopyyntö löytyy täältä etusivulta ja tämä yhteydenottopyyntö linkin kautta. Ja
tässä lyhyesti kysytään, että mihinkä liittyen asiakas meihin haluaa olla yhteydessä ja me ollaan sitten mahdollisimman nopeasti asiakkaaseen puhelimitse yhteydessä. Eli se yhteydenotto meidän kautta lähtökohtaisesti tulee aina sitten puhelimitse, onko näin? Yleisemmin kyllä. Tietysti kaikki tilanteet ei välttämättä vaadi sitä puhelinkeskustelua, että sitten tarvittaessa myös esimerkiksi tekstiviestillä. Asiakas voi toki tähän kenttään myös niin kuin toivoa sitä yhteydenottotapaa, että jos hän toivoo sähköpostitse yhteydenottoa, niin se on ihan toteutettavissa oleva asia kyllä. Työmarkkinatori nyt tietysti mahdollistaa paljon muutakin kuin pelkästään keskustelun asiakkaan ja meidän välillä, niin mitä kaikkea muuta nyt sitten Työmarkkinatori tarjoaa asiakkaana? Mitä sieltä löytyy? No Työmarkkinatorilla toki monet on varmasti tottuneet käyttämään tätä avointen työpaikkojen hakemiseen tai etsimiseen, niin se on varmasti se yleisin, mihin tätä käytetään. Sen lisäksi täältä löytyy esimerkiksi työvoimakoulutuksia, haussa olevia työvoimakoulutuksia. Täältä voi myös etsiä semmoista niin kuin ammattitietoa, eri ammatteihin liittyvää niin kuin tilannetietoa, että kuinka paljon on paikkoja auki sillä alalla. Työvoimabarometriksi sanotaan, että tämmöisiä, missä suhteutetaan työlliset sillä alalla ja työnhakijat sillä tietyllä alalla. Niin täältä löytyy tosi paljon tietoa. Sen lisäksi täältä löytyy niin kuin ohjeet sinne asiointipalvelun käyttöön, että myös niitä kannattaa tarvittaessa sitten hyödyntää. Lähetyksessä ollaan käyty tosi paljon jo asioita läpi, mutta jos nyt sitten hakija tai katsoja joku asia jää vielä askarruttamaan, niin mitenkä se neuvosto häntä lähtemään etsimään apua siinä omassa asiassa? Täällä Työmarkkinatorilla on käytössä semmoinen chatbotti, joka on siis tekoälypohjainen, joka vastaa sitten osaamisensa mukaan näihin kysymyksiin. Sieltä olen kyllä itsekin saanut aika moneen kysymykseen vastaukseen ihan hyvin, että sitä kannattaa niin kuin kokeilla aluksi sitä. Jos sitä kautta ei onnistu, niin sitten toki meihin päin olla yhteyksissä. Meillä on henkilöasiakaspuhelinpalvelu, johon voi soittaa, tai sitten tämä yhteydenottopyyntö, joka tässä äsken katsottiin, niin myös sitä kautta. Hei Nelli, kiitos kun pääsit mukaan lähetykseen. Kiitos, oli mukava olla. Ja kiitos myöskin kaikille katsojille. Nellihän nyt sitten jatkaa teidän kanssa keskustelua siellä chatin puolella, niin laittakaa hänelle ihmeessä lisää kysymyksiä odottamaan. Meidän puolesta ei muuta kuin onnea työhakuun ja moi moi! Moi moi!